Tervetuloa toiseen osaan. Puhutaan seuraavaksi leuanvedon otteesta ja siitä asennosta, minkä mä haluaisin siellä olevan. Usein nämä ihmiset tekevän sellaisia selkänotkulla tehtäviä, tällaisia lyhyen liikeradan leuanvetoja. Siinäkään ei ole mitään väärää. Jos saat jo sen 10-15 leukaa ja haluat tehdä tuollaista eristettyä treeniä, vähän sellaista podaustyylistä treeniä tuonne yläselälle. Lähdetään nyt miettimään sitä, mikä on se vahvi asento, millä sä saat nopeita mahdollista tapaa sen leuanvedon sieltä alhaalta sinne ylös, käyttäen täyttä liikerataa. Lähdetään ajattelemaan otetta niin, että toi pikkurilli alin nivel menee täältä tango yli ja otatte tällaisen yliotteen silloin. Peukalo tulee tuohon keskisorven päälle. Ja sen jälkeen annat niiden käsiä laskeutua alemmas, kun asetut siihen roikuntaan. Pidä myös tämä kyppiasento, mikä oli tuolla se aiempi, jotta saat sen voimakeskustan mukaan siihen tekemiseen. Siinä oli vinkit. Nähdään kolmososassa.